Metsät, kalliot, järvet, meri. Meitä partiolaisia yhdistää rakkaus luontoon. Me halutaan suojella ympäristöä ja jättää jälkeemme parempi maailma. Me kunnioitetaan toisia ihmisiä ja halutaan rakentaa ystävyyttä yli rajojen. Me toimitaan vastuullisesti ja luotettavasti. Partiossa säkin voit tulla mukaan oppimaan, leikkimään, retkeilemään ja leireilemään. Tuu mukaan kokemaan ikimuistoisia elämyksiä ja tutustumaan uusiin kavereihin. Partio on Suomen suurin nuorisojärjestö ja meitä onkin yhteensä jo yli 65 000. Jokaisella meillä on tehtävä partiossa ja meistä hienointa on, että partiossa jokainen voi tehdä parhaansa ja loistaa. Partiossa on paikka meille kaikille. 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 Myös sulle.